Sulla on nuoremmat silmät. Mulla on nuoremmat silmät. Vaikka mä otin ison printin, niin tää silti tuli jotenkin tällä kielellä. Mulla on nämä illan lasit. Eli ensin pyydettäisiin sitten G-junioreista eli 07 ikäluokasta ja paikalle niin Akseli Virta. Poseeraa ensin tuossa noin kuvaajia. Kuuletaan tuossa vähän. Ja perusteluna löytyy, että Akseli on aivan huikea pelaaja, löytyy peliälyä, taitoa, joukkuehenkeä, johtaja, aina hyvällä tuulella ja keskittyy harjoitteluun. Sitten seuraavana otetaan F-junioreita, eli 06 ikäluokka, ja palkinnon saaja on Luka Hiltunen. Ja perustelut tälle palkinnolle. Luka tsemppaa peleissä aina loppuun asti. Kauden aikana kehittynyt pelirohkeutta, iloinen, positiivinen hengellä ja kopissa. Ja sitten seuraavana vanhemmat F-juniorit eli 05 ikäluokka. Pyytäisin tänne eteen Juho Vesala. Sitten luetaan perustelut, on tullut niin tuoreeltaan tuonne kännykkään. Eli Juha Vesalan palkinnon perustelut. Tunnollinen harjoittelu on nostanut Juhon tasolle, jossa tulosta syntyy myös 0-4 peleissä. Periksi antamaton asenne on parantanut puolustuspeliä entisestään, mikä tekee Juhasta vastustajalle innoittava pelaaja. Sitten nuoremmat E-juniorit, eli 04 ikäluokka. Ja löytyy, eli nuoremmat 04 ikäluokka, niin Antti Virtanen saa. Ja Antin perustelut palkinnolle. Antti on ollut jälleen joukkueen kantava voima. Hänelle ei ole merkitystä, mitä pelipaikkaa pelataan. Aina tulee tulosta ja tehoja. Antin iloisuus ja aktiivisuus on erityisen esimerkiksi. Ja sitten vanhemmat E-juniorit eli 03 ikäluokka. Megi Moulaeva. Kerrotaan sitten Mesin perustelut. Eli Mesi on kehittynyt kauden aikana huimasti, noussut joukkueen ehdottomaksi runkopelaajaksi. Mesi on myös osallistunut harjoituksiin erityisen ahkerasti. Mutta Mesi saa sitten pokaalin, kun jalkapallokaan kehtiä, eli varmasti toimitetaan. Se tulee tänne vartin sisällä. Hyvä. Sitten siirrytään D-junioreihin ja nuoremmat D-juniorit, eli 02 ikäluokka. Ja pyytäisin eteen Ilmari Riimanin. Selvä, mutta perustelut palkinnolle. Ilmari on tunnollinen ja ahkera harjoittelija, jolla on asenne kunnossa. Peliotteet parantuneet kauden aikana paljon ja tehnyt periksi antamattomalla asenteellaan vaikutus. Sitten siirrymme vanhempiin D-junioreihin eli 01 ikäluokkaan ja saisiko paikalle Markus Pailan.
Ja perusteluina Markus on pelikaudella kehittynyt erittäin huimasti, mikä näkyy hyvinä otteina ja lyhyesti ja ytimekkäästi. Sitten nuoremmat C-juniorit, 00 ikäluokka, saisinko eteen Mikael Hyvösen? Ja edelleen jatketaan lyhyellä ja ytimekkäällä perustelulla. Joukkueen ehdoton tukipilari, aktiivinen harjoittelija. Ja sitten on niin sanotut valmennuspäällikön kiertopalkinnot. Ja meillä on perinteisesti, niin täällä löytyy erilaisia systejä, joista on niin sanottu Petteri Kymäläisen palkinto, eli Petterin malja. Ja Petterin malja näyttää kohtuullisen isolta kyllä. Ja pyytäisin Petterin maljaa noutamaan Anton Pakkala. Ja perusteluna Petterin maljan saajalle kehitys jäällä on ollut tälläkin kaudella huimaa, ollut esimerkillinen harjoittelija, asenne 100%. Tällä kaudella on myös kiekko liikkunut, mikä on nimenomaan auttanut joukkuetta ja useita voittoja tuonut joukkueelle. Ja sitten seuraavana jaetaan Kalen Pytty, eli meidän aikaisemman jääkiekkojaoston puheenjohtajan mukaan nimetty Pytty. Ja Kalen Pyttyä pyytäisin noutamaan Aleksi Koskisen. Ja perusteluina Aleksi aloitti kauden pelaajana, siirtyi maaliin, erittäin nopeasti kehittynyt, jaksaa harjoitella, aktiivinen taiteilija. Kyllä. Ja sitten täällä on niin sanottu hurupytty. Ja huruthan ovat Pitan jääkiekkoilijoiden eliittiä, ainakin olleet menneinä vuosina, koska kyseessä on Pitan ikämiehet, eli niin sanotut hurut. Tähän pyttyyn liittyy sitten aina semmoinen tarina, että tämän pytyn saaja saa ilmaisen osallistumisoikeuden hurujen joukkueeseen ilman tryoutteja. Ja tämän kiertopalkinnon pyytäisin noutamaan Antti Tapanista. Ja hurupytyn saajalle perustelu. Pelaaja harjoittelee jatkuvasti täysillä, kehittynyt kaikilla osa-alueilla, hoitanut kunniakkaasti 03 joukkueen kapteenin tehtäviä. Hommat hoituvat pelipaikasta riippumatta hienosti. Ja sitten meillä olisi vielä niin sanottu AG-palkinto. Eli AG Turku oli meidän seuran pitkäaikainen taloudenhoitaja ja talouspäällikkö. Ja AG-palkinto on perinteisesti luovutettu ansioituneelle maalivahdille ja pyytäisin Elie Jörnin eteen.
varsinainen palkinto on siis tavarapalkinto, eli tämä jää vaan muistoksi. Ja perustelut Haakin palkinnolle. Eliel on mennyt maalivahtina jääkiekkoilijana tänä vuonna eteenpäin suurin harppauksin. Harjoittelu, asenne ja aktiivisuus näkyy myös tuloksina jäällä. Eliel on ollut kaudella joukkueen yksi tärkeimmistä pelaajista. Onko sulle perustettu? Ja sitten meillä on perinteisesti myös palkittu niin seurassa olevia toimihenkilöitä, eli toimihenkilöillä tarkoitetaan niin, valmentajia ja sitten joukkuejohtajia tai huoltajia. Ja nyt sitten tänä vuonna niin palkittavana toimihenkilönä on Lotte Hagström. Lotte on tehnyt usean vuoden hienoa työtä 04-joukkueen hyväksi. Ja tällä viimeisellä kaudella Pitassa, siis toistaiseksi, Lotte on hoitanut molempien 04, 3 ja 2 joukkueiden jojon tehtäviä. Samaan aikaan hän on myös ollut toisen lajin eli käsipallon parissa joukkuejohtajana, joten tunteja on uhrattu riittävästi usean vuoden ajan juniori-urheilun hyväksi. Eli me tehdäänpä vielä niin, että annetaan kaikille yhteisesti raikuvat aplodit.